Ai. Siis mulla meni ihan liikaa ATP:ää vasuurtaa silloin. Siis mä käytin siihen niinkö... Hei, mulla on mennyt varmaan yli 35 000 tähän mennessä jo. Mulla meni 74k. Mulla meni 24, mutta siis sille niinkö siihen aikaan. Se oli jotenkin paljon meikälle. Tai silleen kun mä pelasin 3 päivää sitä 3. päivänä. Mä sain jo 72 kahdesti ja mulla meni sitten 25 päivää vettää sen. No katsotaan nopeammin ottaa, mutta tossa on 25 000. Mitä? Mä vettiin läpi sen! Okei. Mitä? Okei. Mä vettiin läpi sen! Vittu mä sain sen läpi! Oikeesti hyvä. Hyvä on. Tää ihmettä. Mitä? Hyvä. Oh my god. Siis mitä? Hunajameloni missas. Niin, Se aina missaa. pinkäsi sitä. Ei oo todellista. Siis mä oikeesti sain sen. Yes. Ei mulla oo mitään modeja päällä. Ei oo. Siis mitä? En mä oikeesti vetänyt sitä läpi.